Katsotaan vielä, kun sieltä saadaan lisää tulokseen parannusta todennäköisesti. Ei parannut, mutta ihan hyvä nyppy kuitenkin. 3.88 sentin parantaa vielä tulostaan. Mutta ei, eli nyt siellä on sitten sama tulos kuin Veeralla. 3.88. Karla on toinen hyppy parempi, eli Veera on nyt sitten kolmantena tällä hetkellä. Siinä on tiukka paikka. Veeralla toinen, tai viimeinen hyppy, pystyykö Veera parantamaan? Tässä on Karla, tosinkin jos on sama tulos, niin sitten toinen hyppy ratkaisee. Pitkän näköinen hyppy Veerallakin. Katsotaan nyt, mitä sieltä tulee senttejä viimeisellä kierroksella. Siinä on. Juuri sieltä rajalta. Tasan 4 metriä yppää Veera viimeisellä, eli tekee ennätyksiä, menee johtoon samalla kilpailussa. Katsotaan, miten Petra Lappalainen vastaa. Petrahan on tässä vaiheessa kakkoseksi tipahtanut, eli hypännyt 3.96. Petralla viimeinen hyppy. Katsotaan, mikä on sitten Petran vastaus tuolle Veeran huippuhypylle. 3.91. Ei riitä ihan. Kakkoseksi jää. Eli kärki on Veera Kontkanen, Petra Lappalainen, Karla Könönen.